Äiti, mä tuun perässä. Tuut perästä? Kai me voidaan mennä samaan pakkaan. En vaan joo. Miks? Mene vaan. Minkä takia? Nostajien etu, hei! Pallo teidän alapuolella, kummakin katso mitä tapahtuu. Liike sinne päin sovittuu. Liikutaan, terävästi liikutaan. Pitää olla tarkka, hei! Keskialueella ei menetetä palloa! Viitus! Avaa turvallisesti, hei! Me pystytään pelaamalla vain viemään! Just alkoi. Tuo oli oikeassa aikaa. Ketkä pelataan linjasta, hei! Nyt täytyy tulla syvyyttä siihen! Kahta siinä pelaa syvyyteen kanssa. Nyt ollaan kolme linjassa. Puoli! Eikö se? Välistä voi katsoa! Hyvä!
Painettomassa tilassa jätkät nyt huolellisuutta syöttöihin. Loistavaa, Jarno! Arvi!
Apu! Apu! Sä liikut tukee tossa! Ja sillä pitää olla varma, että se jää sulle! Heti selustaa tukea sitä prässäävää pelaajaa! Ai taaksepäin puolustavaa! Lokkaa ne syötöt, mitä nyt tulee toistuvasti! Tämä on pitkä, mutta tuntuu, että kaveri.
Pitkästä aikaa. Hyvä nähdä. Hei, hei! Mikä tilanne? Virta! Oi joo, okei. Ne on nyt myös tämmöisellä isolla kentällä, niin ne on niin jotain isolla. Niin. Thank you.
sieltä itteni vähän semmoisen maksimaa. Niin on, sehän mä voin nyt sen hieman myöhemmin kesän näkökulmasta. Se on se uudesta pelissä, se pääsee olemaan, mutta... Vai onko yhteyttä? No ei, mä voin sitä käyttää. Ei, ei, ihan hyvä peliä. Ja nyt on vielä tämän lentokoneen. Emma lentokoneen tässä. Jääkäräys on vaan sen kerran viikossa. Kahta kertaa mä en päässyt toisestaan. Pitää tulla paloi! Joutuisit 20 kertaa pelaa sen helpon pallon, pelaa se mieluummin, kun avaat siihen keskustaan. Hyvä Askari, Askari, vittu vaan hirveä meteli, kun on uusia selustasta, se ei maastuu. Oikein hyvä, Pagano. Lento. Vielä
likaa. Tee ne luokkaan. Näin, mä oon tosiaan saanut ne käy. Näin, näin. Thank you.
Oh!